Tervehdys! Tämmönen unboxausvideo, mulla harvemmin on unboxausvideo, itse asiassa mulla ei taida... Niin no toi antennihan oli kyllä ja mä ajattelin, kun tämmönen tuli postista, niin mä oon etsinyt nyt parisen kuukautta erilaisia, no en nyt ihan, mutta melkeinpä näitä tämmöisiä hybridi 2-in-1 ratkaisuja, eli tämmöisiä läppärin tapaisia tablettivirityksiä, jotka on kuitenkin niin sanottuja pikkutabletteja, mutta niitä ei vaan oikein tunnu olevan, tai sitten ne on vaan kaikki Windows-läppäreitä tai jotain muuta vastaavia saipia, niin tää oli ainoa mitä löytyi. Tämmönen Asus ZenPad 10, jossa on 16 gigaa muistia, muistaakseni 2 gigaa RAM-muistia ja sitten oli toi Intelin joku prosessori, se nyt oli. Tässä nyt ei kyllä lue sitä, mutta kai se varmaan näkyy. Yritetään tää nyt avata, ettei se hajoa. No. Ehkä veitsi olisi parempi. Tuosta saa jo tuon suojakuoren pois. Minähän en ole Asus-tyyppi ikinä ollut. Mä en ole ikinä oikein Asuksesta välittänyt, mutta tää nyt oli ainoa, niin sen takia sitten ajattelin. Katsotaan nyt, miten sitä aukastuu. Siinähän se... Voiko sitä käyttää ilmaista näppäriä? Voi. Se oli se toinen tarkoitus, että sen saa pois. Että tää ei periaatteessa ole mikään miniläppäri. Niitä nyt ei edes saa miniläppäriä enää, mutta... Ole edes. Miten helvetissä tämä suojakuori? Ehkä se vaan on radikaalia forsea käyttäen. Radikaalia forsea käyttäen. Ensituntuma. Tää on itse asiassa aika hyvän tuntunen. Siinä on kamera. Mä en muista kuinka monen, mutta ei näissä nyt yleensä tableteissa nyt hirveän hyviä kameroita, mutta se taitaa olla joku 5 megapikselin kamera, että kyllä se nyt kuvia saa. Tuolla on tuo headphone, eli mikä tuo nyt on nimi suomeksi, en muista enää, siis tuo mihin saa nappikuulokkeet tai kuulokkeet saa ja sitten on toi lataus mini-USB tai mikro-USB, toi volumet ja mikrofoni vissiin tuossa. Täällä on, mitäs täällä on? Nyt pitäisi saada vissiin auki. Se on varmaan muistin lisäystä, en tiedä. No siinähän se nyt sitten on. Tää on miniläppäri. Se näyttää siltä, miltä se pitääkin. Se on ihan hyvän tuntuna. Sitten tää pitäisi niinku ihan vaan tästä lähteä. Ja sitten siitä tulee niinku tabletti. Ei se niin ihmeempää. Tän käynnistön, tää pitäisi varmaan
Pitäisi käynnistyä, jos tässä on akkua. Juu. Joo. Sen tarvii vaan rekisteröidä sun muuta tehdä tänne näin, että pystyyköhän. Ei tule pysty. Missä on Finnish? Vaan se Suomi. Mitä? Syöttömenetelmät. Suomi, hymiöt. Suomi varmaan. Noissa tarvii sitten jotain muita. No pitää tehdä sitten Mä en salasanoja näytä tässä videolla. Ihan kompakti ja kohtalaisen hyvän tuntunen. Juuri siihen tarkoitukseen, mitä minä ajattelin, että tämä on varmaan ihan käypä ja tämä mahtuu sitten aika hyvin joka paikkaan. En tiedä, mitäs muuta täältä on. No, ohjekirjoja, kaapeli. Ei tullut kyllä mitään lisätavaraa täältä nähtävästi. Olisin odottanut, että sieltä olisi tullut jotkut kuulokkimet mukana, mutta ei sitten vissiin tullut. No joo. Ei siinä. Katsotaan millainen se on ja mahdollisesti tulee uutta videoa. Kyllä.